Mikko, Ralli MM-sarja alkamassa 2010. Mestarisuosikki, siinä tuttu asetelma. No kyllä, haastajana tietysti lähdetään, että meillä ei nyt ole mestaruutta ikävä kyllä vielä puolustettavana, niin nyt lähdetään taas haastamaan lööppiä uudestaan. Ja kyllä on virtaa on kuin ilmapallossa, että kyllä on tosiaan ottanut Englannin jälkeen, että päästäisiin uudestaan aloittaa kausi ja aloittaa se sama taistelu taas uudestaan, niin kyllä on mukava aloittaa Ruotsista. Millaisen tavoitteen kauteen lähdet? No mestaruus ehdottomasti. Kyllä se on niin kuin yksi ainoa tavoite mikä on, että kuitenkin päästiin niin lähelle viime vuonna ja nyt ollaan taas vuoden kokeneimpia ja vahvempia, niin siihen on ihan yhtä hyvät mahdollisuudet kuin aina ennenkin. Että totta kai mestaruutta haetaan ja niin monta rallia koitetaan voittaa kuin mahdollista. Löytyykö muita uhkaajia kuin Sebastian Loeb? No Sordo on parantanut vauhtia koko ajan. Että tietysti Soralla ehkä vielä joissain kisoissa niin vauhti ei ole riittävän tasainen, mutta kyllä se siltä nostaa päätään pikkuhiljaa. Ja Jari-Matti jos löytää tasaisuuden, niin kaikki tietää, että nopeutta löytää ainakin. Et taas kauden alussa nähdään, että miten ne kaikki asetelmat siitä kääntyy. Ja Petteri voi olla yksi musta hevonen kanssa, että kuitenkin nyt pääsee enemmän ajaa testiä ja totuttelemaan C4, niin kyllä silläkin voi aineksia siihen taisteluun olla mukaan. Näin varmasti. Teille tällä kaudella myös uusi vaatetus Ice Peak Al Fashion Groupista. Millainen merkitys sillä on, että on ikään kuin tällainenkin yhteys tähän kotimaahan? Mun mielestä on kyllä hienoa, että meillä on kotimainen vaatemerkki mukana ja pitkästä aikaa oikeasti semmoinen laatu ja kuteet näyttää hyvälle, että niissä on mukava olla ja esiintyä tuolla maailmalla. Ja kyllä siellä on ollut monenlaista merkkiä meillä mukana, mutta nyt on tosi hyvä, että on laadukas suomalainen merkki, mitä voidaan viedä ja edustaa maailmalla, niin se on kyllä tuntuu hyvältä. Te aika paljon noissa vaatteissa saatte olla tuolla maailmalla. Enempi kuin omissa vaatteissa melkein. Kyllä niin paljon tulee reissattua ja aina pitää kuitenkin tiimin vaatteet olla päällä ja edustaa, niin kyllä nämä ihan tutuksi tulee. Olosuhteet ovat, voi sanoa, että Ruotsissa on paukkupakkaset, niin sitten Jordaniassa on 50 astetta. Se vaatii tuolta vaatetukseltakin aika paljon. Kyllä sen pitää toimia monipuolisesti. Että kuitenkin Ruotsissa pitää olla lämmintä vaatetta ja sitten taas nuotituksen aikaan käyntää vähän rennompaa vaatetta. Sitten on aina edutusvaatteet, koulutuspaidat erikseen ja sitten taas mennään Jordaniaan, missä on ihan riittävän kuuma, niin joka olosuhteeseen pitää löytyä jotain ja Ice Peakilla on kyllä laaja hyvä valikoima, että sen kanssa kyllä varmasti pärjätään. Joko tiedät, montako vaatekertaa käyttöön tulee? Uskon kyllä, että tulee riittävästi. En osaa sanoa paljon, mutta mä luulen, että tässä kun nyt on vielä pääkonttori lähellä Suomessa, niin luulen, että kyllä pärjätään hienosti näiden kanssa. Tietävätkö, tai mitä luulet, millainen tietoisuus siitä tulee, kun kerrot, että meillä on muuten suomalainen vaate? Millaisen tunteet se herättää Fordin tiimissä? Voi se. Mä eikä että yllättää kyllä varmasti molemmat. Että en mä uskon, että sillä moni tietää, että Suomessa on tämmöistä teollisuutta ja tämmöinen vaatemerkki, mikä tuottaa näin laadukasta kamaa. Että varmaan tulee olla positiivinen yllätys kyllä.